Jees. Katsotaan taas. Katsotaan mitä tehdään. Alkaa kuitenkin aika myöhä. Voitais tietenkin... Nyt on semmonen hyvä hetki alkaa suunnittelemaan niinku, että mitä mä jotain oikeasti täällä tehdä. Stale Monster Meat. Kuinka pitkälle tämä on vielä? Että olisi täysin mätää. Ei oikein. Ei kauan enää. Elikkäs huomenna. Ei meidän tarvitse olla täällä niinku aivan talveen yli ja sun muuta. Ei oo nälkä, ei oo mitään muutakaan. Löytyykö ansa täällä jossain? Mistä mä sen sitten otin? Eikö se ollutkaan rikki? No joo. Eipä se mitään. Jään pistämässä jonnekin, vaikka tonne. No, siinä se on. Oliko se nyt ihan hyvin pistetty tonne? Noin. No problem, no hätä. Kama, älä syö noita. Ne eivät ole sinua varten. Noniin, elikäs. Tuolla alalla mulla on käyty. Katsotaan ylempää. Tuoltahan on löytynyt kaksi tavaraa. Tuolla olisi Maxwellin ovi. Sun muuta. Voitais tehdä silleen, että... Jos kaikki on niinku ihan kondiksessa täällä leirissä nyt, niin... Shovel. Olisi ollut kiva kyllä saada se... Parempi hattu tai mikä se on, kypärä. Mutta eipä se mitään, eipä se mitään. No. Pitääpä näin saada nämäkin pois täältä inventorista. Noin. Nämä otetaan mukaan. Mukaan reissulle. Pitääkö mä ottaa muutakin täällä? Mä en ihan varma, mutta muistaakseni Dragon Fruit oli aika hyvä. Se sitten, että onko se vaan syödä itsekseen vai tehdä jonkin reseptiin, niin se on sitä vaan toinen juttu sitten se. No berrybushit, ne on kyllä kuoleita. No tuo matkalla pitäisi olla aika paljon mullikoita sun muita. Tuossa näkee kans kartalla se lihansyövä kasvi. Katso, jos vaikka tappaa nuo sijat tai jos vaikka tappaa sen. Mulla olisi kyllä yksi hailee kummin päässä menee. Noin. Ei pitäisi olla paljon... Se kyllä paljon sanomista. Nyt vaan täällä odotellaan. Kuinka kauan tuo kestää mädätä? Eikö se voisi pistää jonnekin niinku... Jonnekin vaan, että se mätee sit nopeampaa tai jotain. Jos aina se odottaa jotain, niin silloin se ei koskaan tapahdu. Ei voimme silti katsoa, että jos meillä oli jotain unohtunut vielä täällä. Bird Trap ei ole tarpeellista. Healing Salve. No jaa. Aika kallista siinä mielessä käyttää kiveä. Joka ei ole ihan varma, että onko se niinku semmonen ikuinen resurssi. Tai no tavallaan se on. Jos menee tonne maan alle, siellä on semmosia maanjäristyksiä. Mutta ei oikein kannata kuluttaa tommosiin. Tässä välissä vois kans tehdä näin. Testataan ihan piruttaa. Laitetaan tuo Dragon Fruitti siihen. Katsotaan mitä tapahtuu. Noniin, jos ei ollut muuta, niin lähdetäänpä tutkimaan. Katsomaan mitä tapahtuu. Tuo jätetään tohon. Kaikki mitä löytyy tällä matkan varrella on sitten toivon mukaan ihan hyvää. Voin käyttää sitten selviytymiseen. No niin, mitäs sä oot siinä tehnyt? Voitais melkein mennä ottamaan vielä tuo toinenkin tosta. Oho. Mitäs täällä tapahtuu? No tämä on kyllä aika hyvä juttu. Mullit on mennyt ihan niinku hulluksi. Mä en tässä välissä käy vaikka ottamassa nämä. Näkee, että ne on jopa tappanut muutama. Joo, wool, buffalo wool. Ei kannata silti oikein mennä tuohon niinku väliin.
Saattaa tulla aika tukavat oltavat. Noin. No, mitä täällä etelässä on? Noin. Oho! Ei voi olla totta. Onko mulla oikeesti nyt 2 tämmöstä touchstonea? Pikkasen kova säkä. Pikkasen hyvä säkä. Mä en ole ihan sitten varma, että mitä tapahtuu tuolla ensimmäiselle, että pitääkö sitä mennä uudestaan niinku aktivoimaan sitä jotain, mutta... hyvinkin mahdollista, että on 2 one-uppia tossa. Tai 2-uppia periaatteessa nyt. Se on kyllä hyvä juttu. No. Ota se ylös. Jos vähän tie pitkin. No, olisi hyvä, jos saataisiin tutkittua iso alue täällä, niin... Se on niin kuitenkin aika mahdollista, että täällä jossakin... on yksi niistä kampeista, mitä me tarvitaan, että päästäisiin pois tästä saarelta. Mutta joo. Käydään kaikki tarpeelliset. Joo, tää näyttää aika tutulta paikalta. Se, vaikka tää peli niinku on pitkälti niinku random, satunnaisesti niinku generoitu. Sehän tekee kuitenkin semmosia yhdentapaisia alueita, että sitä tietää, että missä tulee olemaan löytämään kamppeita. No, onko tää rannikkoa pitkin? Otetaan loppua tähän. Kyllä. Kaksi rompeita pitäisi vielä löytää. Niitä oli pari tuolla pohjoisessa ja varmaan idässä ja lännessä sitten jotain. No, täällä ei ole mitään muuta kuin pupujusseja. Ja ruohoa. Juoskaa. Mihin se Abigail hävesi? Tuosta tulee. Se on vähän niinku hitaampi kuin sääni. Väillä voi tuntua siltä, että se vaan häviää jonnekin. Noin. Pitkät päivät. Mä oon aivan varma, että kohta alkaa menemään syksyä kohti. Ja syksy tarkoittaa, että talvi etenee. Ennen sitä me halutaan olla niinku valmiita tällä jutulla. Tietenkin, jos talvi yllättää, niin sit pitää vaan yrittää pärjätä. Juokse! Mä ehkä voin tappaa tän niinku suoraan näin. Mä en usko, että se pääsee minnekään. Pääsee se. Piru vieköön. Oho! Nämä taisi vähän akrota täällä. Noin. Tapoiko senkin? Älä syö sitä. Piru äkkle. Noin. No hämähäkit ja kaikki muukin aina syöpii kaikki lihat, mitä tippuu maahan, niin se on vääristävä. Varsinkin jos haluaa niinku kerätä ne itselle sitten. No, tuo sieltä on tonne. Backpackiin. Ei täällä ole mitään. Tietenkään mä mennyt aivan tonne aivan vasemmalle. Voisi mennä kans ehkä, jos meillä on vielä aikaa, niin tonne pohjoiseen. Tai no, mennään oikeastaan tonne. Koen vähän muuton mieltäni tässä. Tosiaan olisi kiva saada se parempi hattu. Tähän on kuitenkaan ei tee mitään tää piru Stetsoni tai mikä tää on. Se on vaan kivan näköinen. Lapio. No siellä se on. Jätän kaikki tämmöset, niin ei tarvitse sitten. Ollaan sitten täysin omavaraisia. Mitäs täällä on? Bumerangi. 10% just joo. Bumerangi on tietenkin yksi näistä tämän pelin etäaseista, mitä voidaan sitten käyttää, ettei tarvitse ihan lähelle mennä hakkaamaan, mutta se on aika jännä ja se ei tee niin paljon vahinkoa. Saattaa olla, että mä testaan sitä tässä myöhemmin, mutta en ole ihan varma. Oho! Noniin, the ring thing. Onko meillä tilaa missään? Tuomataan mennä keräämään ihan heti. Ihan heti näin. Taskuun. Se saattaa, että täällä vielä jotain muuta, mutta... katsotaan myöhään, että mennään takas. Ja nyt meillä on niinku yksi näistä. 2 oli pohjoisessa. Näyttää hyvältä. Pitäis vaan löytää yksi ja sitten se viimeinen paikka, se on niinku semmonen alttari. Minne sä voit viedä nämä tavarat, että sä pääst pois. Eli tulee semmonen portti. Jos kaikki menee hyvin, niin... ehkä kohta meidän päivä koittaa. Bumerang voitais testaa tässä yöllä kanssa. Miten on tilanne? Boards. No, voidaan pistää jo nyt. Eihän se mitään.
niinku loppujen lopuksi tää tulee niin paljon micromanagement niin sanotusti, että se on se mikä tekee sit hulluksi tässä. Mutta voin pistää nämä. Mulla on kuitenkin turvasta tuolta salamalta, niin se ei pitäisi olla niin paha. Ainoa mitä voi tapahtua on tietenkin, että se pirun kalkkuna tulee ja syö kaikki ja pilaa meidän sadon. No niin. Sitten kerätä tämä. Meatballs. Pistää vähän berries. Okei, nyt se on mennyt niinkö, nyt se on mädännyt täysin. Katsotaan toimiiko tämä monster meatia ja 3 tuosta marjakasaa. Niin pisti se roti. Tuonne. Katsotaan, että jos se toimii näin. Onko nää fertilized? Tuossa. Fertilize. Hyvä. Sä näkee kans. Muistaakseni ennen oli silleen, että sä et nähnyt mitenkään, että oliko se tehty. Oliko se niinku hedelmöitetty toi mitään fertilized. Mikä se nyt suomeksi onkaan? Kanankakkaa. Se tulee tietenkin mieleen heti kun mä... Noniin. Tossa tuli taas niinku lisää lihapullia. Nyt menee hyvin. Maissia. Kyllä me uskalletaan oikeastaan mennä aika lähellä tätä pimeää. Se oli niin paha juttu. Muista alussa kun alkoi pelaamaan tätä eka kerran, sitä oli niinku aivan niinku säikky koko ajan. Sitä pelkästään nyt jotain tulee pimeästä. Mörkö tulee ja syö. Ei se niin oikein mennyt. Olisiko tää mitään lintuja? Ei näitä olevan. Kuitenkin meillä on vähän kaikenlaista tarvikkeita syöpöyksessä. Voitais kans oikeastaan tehdä se jääkaappi pikkuhiljaa. Jos me löydettäis tommonen juttu. Järki tippuu. Katsotaan. Siinä pitäis olla semmonen juttu mitä voi tehdä kans. Sewing kit. Se on aika jees. Straw hat. Stay cool and dry. Kai vesisade. Winter top hat. Top hat on kyllä aika hyvä. Sen avulla voi pitää järkeä saada takaisin niinku Breezy West. Ei se olekaan tuolla. Meat effigy. Joskus tässä pelissä tää volyymi on niin korkealla, eikä oikeastaan voi tehdä mitään sille. Se on niinku muutenkin, vaikka pistää setupista niinku todella matalalla, niin se on valtavan kovalla. No, ei siinä mitään. Mitä me piti tehdä tänään? Onko meillä ruokaa? Kaikki on hyvin. Nuo voi syödä vaikka matkalla. Tää käydät nää tikut silleen ennen kuin lähetään. Olisi oikeastaan mennä niinku pohjoiseen ja sitten päässään sinne niin... Otetaan tuo kulta kans pois. Noniin. Salamalyö. Osuuko se tohon? Joo, even this power will run out. Just. Joo, mennään vaan sateeseen. Lähdetään tonne pohjoiseen. Pitää kuitenkin kerätä ne kamppeet ja tutkia sitten mitä muuta siellä on. No niin, voidaan ehkä päästä bumerangia testaamaan kans. Piruus pääs karkuun. Se on tuo pitchforkki. No, se lähti karkuun. Se hajosi siihen. Sen pituinen se. Voin tietenkin kerätä tässä matkan varrella kaikenlaista. Just tää olisi pitänyt jättää tää ring thing kans. No niin, täällä me oltiin silloin viimeksi. Pohjoisempana. Oi tää sikakylä. Enääkö tää juoksee? Ees takas. Just täällä alkaa tää mandrakeit.
En kyllä jaksaako vaimautua niitä kanssa, että ne on niin ärsyttäviä. Alkaa sitten hyppimään sun perässä ja kaikkia muuta. Tää on tämä sälli. Tää on yksinäinen sika. Ja mitä me sellaisille tehdään? Teemme näin. Tuupas sieltä. Ei, siellä on lisää sikoja. Tämä ei ole hyvä. Onneksi Abigail tosiaan niinku... Ei, se hyökkää minun kimppuun. Pois. Se on niin vaikeeta targetata näitä. Ei, se osuu mua koko ajan. Pakko vaihtaa panssaria. Noin, saada vähän lihaa. Otin kyllä aivan törkeästi vahinkoa tässä. Eikä tullut ollenkaan tuo porsaan nahkaa. Noin. Saatiinpa lihaa kuitenkin. Sitä kunnon meat. Siitä voi sitten tehdä vähän paremmanlaatuista ruokaa muistaakseni. No, onko tää mitään muuta? Voitais tietenkin tutkia pikkasen. No, tää tuli meri vastaan tai mikä tää on. Voitais kans vähän lisää jahata noita hämiksiä, jos vaikka saatais tätä... Okei, se ei vielä pitäisi olla kovin vahingoittunut. Missä mun logsuutti on? Tossa. Noin. Tää Spider Glandi. Noin. No voitais periaatteessa tuhota tää pesä, mutta... Annetaan se olla tällä kertaa. Myös tällä kertaa. Noin. Se olisi toinen pesä. Jätään se rauhaan, muuten ei ikinä pääse minnekään. Niin just nythän se tuli mieleen. Piti tehdä se nukkumasäkki. Sleeping bag, mikä liiessä olikaan straw roll. Saadaan parantaa sitten tätä niinku järkeä sitten jossain välissä. Tää olisi kans. Onko tää yksin? Oletko yksin? Kenties. Ei, taas se hyökkää mun kimppuun. Noin. Ja täältä me saatiin tää pigskinni. Noin. Lähetään karkuun. Ei, älä jahtaa minua. Home time. No niin, tää menee aina nuo sijat tonne takas nukkumaan. Kedetäänkö me kotia? Ei oo ihan varma. Muuten jäädään niinku kämpimään tänne. Noniin. Sitä kans toivoa, että Abigail alkaa taistelemaan niinku noita hämähäkkiä vastaan tuolla jossain ja sit se ikinä tuu takas. Noniin. Tuupas tänne. Vielä on pikkasen aikaa. Voidaan sitten lopettaa, kun päästään tonne takaisin tonne basecampiin. Täällä on ruokaa. Kaikki on hyvin. Voitais tehdä pikkuja uusi kirstu kans, niin mä oon varmaan ollut tekemässä jo muutaman episodin ajan tässä sitä. Saatais säästettyä kaikki ne kamppeet. No tietenkin. Noita ei todellakaan kannata kantaa mukana. Olisi niin paljon helpompi, jos löytyisi se chesteri. Mutta kaikkia ei voi saada tietenkään. Onko se tuossa Abigail? En mä tiedä. Jatketaan matkaa. En mä voi odottaa sua aina. Joka kerta. Joka päivä. Joka ikinen yö. Mennään aika tipalle. Ei pitäisi olla mitään ongelmia. Sä näet tuollakin tuleeko se Abigail. Muuten tää on aika ihme juttu. Nui. Uusi boardi. Tää todellakin hankkia taas vähän näitä lankkuja. Tähän ruokaa. Tuo. Ja onks tämä voitais pistää niinku tommonen iso liha, mutta... mikä ihme kurpista se tonne on tullut? Tuo on tommonen aubergine, tai mikä piru sen nimi on suomeksi. Ei se oo kesäkurpitsa, mutta se on tämmönen eggplant. Joo. Semmonen jutska. Nyt on varmaan tullut niinku pelattua aika paljon enemmän kanssa tässä tälle jaksolle. Toivottavasti se ei kuitenkaan tule mitään ongelmia sen pituuden kanssa. Nui. Tuolla on saatu aika paljon aikaiseksi. Suht koht lyhyessä ajassa. Nui. Luultavasti koirat hyökkää taas kohta, että siinä... Se ei oo tietenkään kovin mukava juttu.
Pigskin, se voidaan käyttää ihan näin heti. Tehdään se meidän varuste. Missä se fight? Hounds are buying, no just. Eikä ne tule tällä hetkellä. Tämä on niinku aika paha. Mä oon menettänyt hipoa ja vaikka mitä ja tämmöstä. Katsotaanpa jos... Me on pakko taistella näitä vastaan ennen kuin lopetetaan tälle jaksoon. No, kypärä päähän. Eikä niistylee. Locksuitti. Kaikki muu saa jäädä. Tätä me ei oikeastaan tarvita. Onneksi voidaan tehdä se aamulla sitten, ettei tarvitse huolehtia. Keretään vielä tehdä muutamia askareita tässä. Eihän se sille ole, että me niinku kokonaan kuoltaiskaan, kun meillä on 2 tuommoista touchstonea kans niinku kehissä. Mistäänpä ne tulee? Näitä koiria on kans niinku joissakin kohti tätä niinku maailmaa. Jos löytää semmosia niinku autioita alueita, missä on kiviä. Uskaltaisiko nämä käy pistämään maahan vielä tässä ennen kuin teen mitään. Plant. Plantään vielä tuoki. Uhkarohkeaa. Niin pirun uhkarohkeaa. No ei oikeastaan. Nyt mennään tänne. Täällä on hyvästi tilaa. Katsotaan miten menee. Toivottavasti sulla on niinku tarpeeksi hipoi. Abigail. Muuten tästä saattaa olla vaarallista. Niin tää tulee joka kerta enemmän. No niin, tulkaa jo. Mulla ei oo koko päivä aikaa. Ja pitäis niinkö puita kaataa ja kaikkea tämmöstä perustylsää shittiä. Mitä muuta pitää aina tehdä. Tulkaa nyt sieltä. Kestä niin pirunkaan tulla? Se on niinkö röyhkeää. Pitää röyhkeää. No niin, joko te tuut sieltä. Ja siellä. Noin. Tapetaan tämä. Death will find you. Olikohan niitä vaan 2 koiraa? Oi! Houndstooth. Tää on kyllä aika hyödyllinen. Mutta tossa meni jo jonkun verran aikaa, että ensi kerralla jatketaan sitten. Tehdään uusi kirstu. Toivon mukaan mä oon taitanut jo puhua siitä kauan. Ja katsotaan mitä muuta voidaan tehdä näillä tarvikkeilla, mitä me ollaan just saatu. Sitä viskataan tuo maahan. Me auta sua. Noniin, ensi kerralla taas. Morjens!